Joo. Ja. Pölinää saunassa jälleen kerran. Karnevaaliryhtäilyjä. Joo. Nyt onkin semmonen päivitys, että mä teen tuon mun kämpässä semmoista niinku totaalimuutosta, järjestyksen vaihtoa kautta siivoamista. Ehkä se siivoaminen on vähän niinku liioiteltu sana, mutta mä niinku, häiriötä pukkaa. Se on liian lähellä kiuasta, vaikka ei siinä ole ikään kuuma olekaan. Mutta tosiaan niin, niin nyt tulee vieläkin. Missäkään se ottaa sen häiriön, koska ei täällä liian kuuma ole. Se on kyllä varma. Mut joo. Mä niinku vähän niinku järjestelen tavaroita, myöskin kellarikomeron. Laitan sen kuntoon, tai se on nyt laitettu kuntoon. Mut siellä on vieläkin tavaraa siinä käytävällä, ja mä odotan, että mä saan auton, kyydin, kuljetuksen, että mä voin ne serjätteet sitten hävittää oikeaoppisesti ja laillisesti. Ja mulla on tullut nyt, kun mä noit nurkkiin on puhdistanut kaappeja ja kaikki tällaisia, tai järjestely, niin sitä serjätettä on tullut nyt niinku uusi laatikollinen kokonaan, mikä tuossa vilahtikin tuossa edellisessä videossa. Ja mulla on muuten video myöskin sieltä kellarista, kun mä laitan sitä kondikseen. Mut mä en ole nyt päässyt sitä päivittämään, tai siis editoimaan, koska mulla oli tossa aika paha selkäjumi. Ja sekin selviää itse asiassa siitä videosta. Ja nyt mä oon oikeastaan nyt päässyt vasta, siitä on niinku viikko, ja mä oon nyt vasta päässyt siitä selkäjumista osittain eroon. Se vieläkin kummittelee, mutta se ei enää niinku pidättele mua. Niin mennään nyt paranemaan päin. Joo, tosiaan siitä, mitä mä siellä kämpässä nyt meinaan tehdä. Sitten tosiaan se kellarikamera nyt näyttää siltä, miltä se tulee jäämään tai tulee näyttääkin. Se on vaan missä. Mä sieltä voi vielä käydä kuvaamassa sitä, kun siellä on ne tavarat laitettu niin kuin ne pitää olla. Mutta makuuhuoneessa on nyt, että siitä lähti se banaanipöytä kokonaan, se missä mulla oli ne kolme monitoria ja näppisene. Niin se nyt lähtee sieltä kävelemään. Lähtee huitsin Nevadaan. Ja sitten siinä vieressä ollut pöytä, niin siitä tulee mun pääpöytä. Ja mä meinaan myös hävittää siitä nyt sit toisen tai yhden monitorin. Et mä katson, jos mä nyt pärjäisin kahdella monitorilla. Mä uskon kyllä, että jos mä laitan sen 4K taas niin kuin oletusnäytöksiä, käytän virtuaalipöytiä, niin kyllä mulle varmaan tila riittää. Et kun mä oon nyt kannettavaa käyttänyt jonkun verran, niin siinä on just silleen. Ja mä oon tottunut niihin virtuaalipöytiin aika hyvin nyt. Et niiden käyttö on aika helppoa ja silleen, että se organisointi on ihan järkevää siinä. Ja KDE:ssä, kun sä pystyt vielä sitten tekemään paljon enemmänkin sen organisoinnin eteen, niin se on aina silleen kätevää joo, että se itse asiassa niin tehostaa sitä työrytmiä kuin se, että kaikki olisi siinä samalla näytöllä. Niin kuin 4K:ssa mä ajattelin aluksi sitä, että siksi mä hankin sen. Mutta joo. Iso on vielä operaatio. Mulla on nyt olohuone, oikeastaan mulla on olohuone ja makuuhuone kummatkin ihan räjähtäneitä tällä hetkellä, kun siellä on ne tavarat, mitä mä järjestelen, laittelen, niin ne on pitkin poikin. Ne on niin kuin järjestyksessä, nyt on tietynlaiset johdot omissa rykelmissä ja niin päin pois, mutta ne pitää vielä sit siitä katsoa ja sit pitää yhdistellä samankokoiset ja silleen sitoa keskenään ne. Että niitä pääsee sitten helposti, tai ne löytää helposti. Et mä yritän nyt tehdä tämmöistä mahdollisimman organisoitua järjestelmää sinne, että siellä on tosiaan niinku helppo ja tehokas toimia. Sitten olohuoneessa, niin sinne nyt on esimerkiksi se banaanipöydän levy, niin on siinä olkkarissa nojaa seinää, että se on tarkoitus viedä äidin kellariin, että se on sen verran iso komero, niin mä vien sen sinne. Kun mä saan vaan sitä kantoapua, niin se on paljon kivempi ja nopeampi sitten viedä, kun se on nyt, onko se nyt kolmes vai neljäs osassa.
Ja tota, se levy on yksinään niin painava, että se on yksinään kannettavana niin äärimmäisen ärsyttävää, kun pitää paussaada sitten vähän väliä. Ja siinä voi kestää vaikka kuinka kauan, niin kahdestaan menee paljon nopeammin sitten. Kun sen kaverin tuohon saan tosiaan, että katsoo nyt, jos viikonlopun aikana se sitten onnistuu. Ja sitten, kun mä oon saanut sen makkarin kondikseen, niin sitten tulee olkkari. Keittiössä ei hirveästi pysty tekemään, mutta siinäkin vaihtuu nyt se ruokapöytä sitten, että mä saan mun äidin vanhan pöydän, kun se hankki uuden. Niin mä saan sen vanhan ja tota, se pitää roudata sieltä mutsilta sitten sinne mun keittiö ja vanha pitää hävittää. Että kyllä tässä on, niinku, tässä on tosiaan ohjelmaa, että ei sitä pääse rauhoittumaan kyllä nyt ihan hetkessä tai hetkeen. Että ja sitten tosiaan siellä olkkarissa tulee muutosta sen verran, että muut lähtee sieltä yksi semmoinen lipasto pois. Ja sitten mun pitäisi hankkia kokonaan uusi TV-taso, tai sitten mun pitää hankkia vielä yksi semmonen Ikea-pöytä siihen. Koska mä ajattelin, että mä haluan levysoittimen, mä haluan oikean levysoittimen, niin tota... Siinä mä yhdistän sen sitten siihen tota, medialaitteeseen, siihen LG:n monikäyttö, mikä se nyt ikinä haluaa ollakaan siinä vahvistin kautta, mikä vaan. Siis se mun Blu-ray-soitin. Siihen yhdistään, niin sitten ne kaiuttimet toimii sen kanssa. Et ne kaijarit on ihan jepa ja supi on ihan, suppari on ihan hyvä ja näin poispäin. Niinku, mun ei kaiuttimia tarvitse hankkia erikseen sit silleen levarille. Mutta levarin mä haluan semmosen vanhanaikaisen hyvän levarin. Et tota noin, niin. Ja sitten pitää kehittää siihen vielä sit joku sellainen hieno, mihin mä saan levyjä sitten järjesteltyä, laitettua. Et levythän ei periaatteessa ole kalliita ja mä lähinnä sitä vanhaa funkia haluaisin keräillä jonkun verran ja ehkä jotain jatsia. Ja tota noin, niin sellainen musiikki, niin se vaatii aika hyvän sen äänentoiston sitten. Että sielläkin on siis projektia kyllä sitten tullakseen. Mutta se on, ja sitten tietenkin siihen pitää se uusi sohva hankkia. Mulla on se vanha sininen sohva kahdessa osassa. Ja mä oon itse asiassa nyt nukkunut siinä toisessa pidemmässä osassa, tota noin, mikä on ikkuna edessä nyt nää, tämän viimeisimmän viikon kokonaan, koska se mun sänky siellä makkarissa, niin sen päällä on justiin nämä kaikki johdot ja muut. Ja mä en niitä siitä nyt raski siirrellä, niin. Miksei siinä olkassakin voi nukkua sitten, että ihan jepa siinä on ollut. Paitsi että tänä päivällä, kun mä otin siinä pienet päikkärit, niin heräsin aika helvetin moiseen suonenvetoon. Ja se oli tällä hetkellä, tai tällä kertaa se oli oikea jalka, joka rupesi tempuilemaan. Yleensä mulla on tää vasen puoli koko vartalossa, joka rupeaa niinku vittuilemaan suoraan sanottuna, mutta nyt kävi näin. Joo. Että kyllä tässä hommaa on, ja sitten on tosiaan niin kuin toi mun kone, palataan siihen makkarin järjestykseen, niin siinä se koppa, mikä se on, C5 se nyt on, Z5 taitaa olla, Salmanin koppa, mikä oli joskus edullinen, niin tota, mä ajattelin, että mä nostan sen siihen pöydälle, että mä saan siitä ihan semmosen kivan, että siinä on ikkuna kaikki. Mutta en mä ottanut sitä huomioon ollenkaan, että se ikkuna on tietenkin väärällä puolella, että jos mä niinku tuun sinne, tuun tota noin makkariin, niin mä näen vaan sen nurjan puolen siitä, että se ei sit niinku olekaan niin makea juttu, niin se on takaisin lattialla ja se on sen pöydän sisällä, niin tota, se ei ole ehkä optimaalisin paikka, että sitä tulee sitten potkittua ja jos siihen tulee toinenkin tuoli, niin sitten se armoontuu ja kaikki. Et mun pitää sekin vielä keksiä. Ehkä mä hankin sinne kokonaan uuden kopan. Jonkun pienen, kevyillä tuulettimilla, hiilisillä tuulettimilla varustetun. Niin, sitäkin pitää katsoa. Että ei toikaan nyt, mitä mä nyt teen, niin se ei täydelliseksi tuu justi ennen kuin mä teen sen muutoksen. Et mun pitää sitten kuitenkin. Mut kun justiin kaapelmanagmenttiin, niin mä en nyt voi laittaa niitä mitenkään silleen olemaan, ennen kuin mä saan sen uuden kopan. Että mun pitää jättää ne nyt aika vapaasti ne kaapelit sinne sitten.
sinne sitten tota noin, niin, mitkä menee koneeseen, että koska ne tulee sitten lopullisesti, niin ehkä jopa se kone nostetaan pöydälle ja se voi ehkä laittaa jopa sivuttain siihen. Että sit se ei ole pöytätila, jos mä saan siitä yhtään ohuempaa. Et täytyy katsoa nyt, että miten mä, että sitten tulee vielä tuuletin siihen, mikä pitää hankkia uusi, koska tässä on nyt koko kopan leveydellä oleva tuuletin. Niin tota, siinäkin on sit suunnittelemista kyllä. Ei mun nyt ihmeempää. Videoita tulee sitä mukaan, kun mä kerkeen tekemään. Et mulla on itse asiassa keväältä asti videoita tulossa, että siellä on vähän tuommoista urbex-meininkiä ja kaikenlaista videointia, videoaustia on tulossa jo, mutta se on nyt ollut, kun on näitä muutoksia tullut tässä niin paljon ja tekemistä, niin en mä ole kerennyt sitten tota noin, niitä videoita sen enempää kuin kuvailemaan, mutta kyllä katsottavaa varmasti riittää ja kuunneltavaa, että tuossa on säätövideoa ja näröilyä ja kaikkea. Kyllä siellä on kaikenlaista ja kyllä ne kaikki on aikanaan tulossa. Että sit mä kyllä laitan siihen videon kuvaukseen päivämäärän, että ei tarvitse esimerkiksi ihmetellä, kun mä otan sen urbex-videon sieltä, mikä on kuvattu keväällä. Että onpas jännän näköistä, kun ei syksyä enää missään, mutta tota noin, niin siitä se sitten selviää, että kun mulla on siinä se kuvaustaki, niin se näkyy siinä, tai kuvauspäivä. Kuvauspäivän määrä on siinä sitten. Joo, mutta ei tässä sen ihmeellisempää. Minä jatkan hieman vielä tässä löylystelyä. Ja sit mä meenkin syömään ja sit mä säädän vielä vähän sen sitä makkaria ja sitten koittaa nukkumatin aika. Mutta joo, täältä tähän.